Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa mun nimien pari. Jeps, mä oon muutama minuutin myöhässä, mutta ei se haittaa, onneksi mä en saa tän takia potkuja. Ja niin, mä sanoin, että mä ehkä myöhästyn, niin siinä tuli nähtyä sitten. Nyt tuli miretty taas YouTube-maratoni taas äsken ja ehtisin vielä hyvin kuuntelen musiikkia, vaikka aloitin myöhään. Et joo. Mä olen nyt kirkon lähellä. Joo. Siinä on kirkko. Pyhämihaali kirkko. Joo. Onneksi ei potkuja saa, jos myöhästyn. Kyllä. Mutta joo. Tää video on nyt tässä. Joten se on sitten moro.